Oikein hyvää iltapäivää ihmiset. Tässä ollaan siirtymässä pikkuhiljaa talvikauteen ja minäkin teen näitä klippejä klippejäni enemmän sisällä. Ei ole mitään studioolosuhteita, mutta yritän niin, että se asia kuitenkin ratkaisee. Tänään mua on askarruttanut muutamat ajankohtaiset aiheet, nimittäin palkkakehitys ja inflaatio. Nehän ovat olleet hyvin ja ovat edelleen hyvin merkityksellisiä. Suomalaisen yhteiskunnan kehityksessä ovat toki muidenkin yhteiskuntien kuin Suomen. sellainen fysikaalinen suure käsite kuin entropia. Se kuvaa epäjärjestystä jossakin systeemissä. Entropia on fysikaalinen suure, sitä käytetään siis fysiikassa, mutta myös informaatioteorioissa. Entropia on tullut nyt aivan viime aikoina, viimeisen vuoden aikana pinnalle, kun sitä on liitetty aika vaikealla tavalla ymmärtää avaruuden laajenemiseen. Meille on selitetty ja selitetään edelleen, että avaruus laajenee jatkuvasti. Ja on ymmärrys ja jossain mielen yksimielisyyskin siitä, että avaruus on käytännössä loputon, onko teoriassa, se on vaikea sanoa. Nyt kuitenkin muutamat fyysikot, arvostetutkin fyysikot ovat alkaneet hieman epäröidä tämän laajenemisteorian kanssa ja siinä yhteydessä on käytetty Sana entropia. On nimittäin sanottu, että koko tämä meidän maailman kaikkeus saattaisi olla jonkinlainen simulaatio. Ja sitä on perusteltu tietyillä entropian opinkappaleilla. Mutta entropia on käsitteenä kansanomaistettu hyvin yksinkertaisilla tavoilla, esimerkiksi siten, että otetaan joku huone, se on se systeemi, ja siellä systeemin sisällä entropian mukaisesti epäjärjestys lisääntyy koko ajan. Tähän myös lisätään usein sitten termooppia, että kun epäjärjestys lisääntyy tai laajenee, niin silloin viilenee ja tällaisia asioita. Niinhän se on, että kyllä se huonekin menee sotkuun, jos ei siellä joskus siivota. Nyt mä kuitenkin ajattelen Suomen taloudellista ja poliittista järjestelmää systeeminä, jossa on jotain paljon pielessä ja tämä epäjärjestys jatkuu ja lisääntyy ja sen lisääntyminen jopa kiihtyy. Siinä on nämä kaksi asiaa, mitkä otin tuossa alkuun esille. Ensimmäinen on tämä inflaatio, joka toki koitteli muutakin maailmaa, Eurooppaa. Suomeen se koitteli erityisen pahasti, eikä me olla siitä vieläkään toivuttu. Silloin kun tämä inflaatiopiikki ryöpsähti vuonna 2021, vaikka silloin ei ole Suomen Pankin johtaja Olli Rehn sanoi, että älkää siitä välittäkö, tämä on muutaman kuukauden juttu. Niin se kuitenkin vaikutti aika pitkään ja sen vaikutukset näkyvät vieläkin. Kolmessa, kolmessa puolessa vuodessa ostovoimaan ostovoimaa siirtyi inflaation takia pois suomalaisilta 20 prosenttia, viidesosa, eikä sitä ole kurottu umpeen. Eli se tarkoitti sitä, että Ostovoimasta lähti niin paljon pois, 20 prosenttia. Eurolla sai vähemmän ja saa vähemmän. Siinä ajassa kuitenkaan sitten ei tulot ole nousseet läheskään siinä mitassa kolmessa kolmessa puolessa vuodessa. Tällä on lähtemättömät ja isot seuraukset moniin asioihin, erityisesti kotimarkkinalla. Ja palvelusektorilla. Ihmisillä on vähemmän rahaa käytettävissä, ja se taas vaikuttaa siihen, että niitä palveluita, ravintolapalveluita, yleensä kaupanalan palveluita muita käytetään vähemmän. Ja se taas näkyy myös tällä hetkellä konkurssitilastoissa. Isommassa teollisuudessa se näkyy, esimerkiksi rakennusteollisuudessa ihmiset eivät osta, asuntoja ovat varovaisia eikä ole yksinkertaisesti sitä oma rahoitusosuutta, mitä vaaditaan. Sen seurauksena rakennusteollisuudella menee todella huonosti. Jossain määrin tämmöinen inflaatio oli monen taloustieteilijän ja monen itseoppineenkin taloustieteilijän puheessa jo hyvissä ajoin Oikeastaan jo aika kauan sitten näkyvissä. Se näkyy silloin, kun euroalueellakin pumpattiin valtavasti rahaa markkinoille ilman, että silloin oli mitään katetta. Siis Euro, Euroopan keskuspankki osti valtioiden velkakirjoja ja rahaa tuli markkinoille ikään kuin, puhutaan painetusta rahasta. Ja kun rahan määrä markkinassa lisääntyy, sen arvo laskee, ja niin siinä kävi. Tähän ei taas kerran uskottu. Tähän tietysti liittyy sitten palkkakehitys. Me saatiin mielenkiintoisia lukuja tilastokeskukselta. Mä laitan tuohon käppyrän näkyviin. Nimittäin vuodesta 2010 johtajien palkat. Tässä nyt täytyisi määritellä johtajat ensin, mutta ei lähde sitä tekemään. Niin johtajien palkat ovat nousseet 43 prosenttia. Samanaikaisesti duunarien palkat ovat nousseet muistaakseni 23-24 prosenttia. Sitten siinä on välissä jotain muita ammattiryhmiä. Taisi olla niin sanottu asiantuntijoiden ammattiryhmä johtajien jälkeen toisena, mutta silläkin on palkkanousu ollut tuossa reilussa kymmenessä vuodessa vain 29 prosenttia. Iso sekin verrattuna moneen muuhun ryhmään. Näiden tilastojen valossa ei piinttyneenkään palkkaerojen kannattaja voi sanoa sitä, etteikö tässä suhteessa palkkaerot olisivat levenemässä. Tosin esimerkiksi nykyhallituksen poliittinen pohja ja arvomaailma sitä erityisesti haluaakin. Ei nähdä aina sitä, että suomalaisen yhteiskunnan voimavara on ollut tietynlainen tasa-arvo esimerkiksi terveyspalveluissa, palkoissa, jopa varallisuudessa. Se on menossa ja mennyt pitkälti romukoppaan. Mutta palataan tuohon entropiaan. Siis epäjärjestys näiden asioiden takia jossain määrin koko ajan lisääntyy suomalaisessa yhteiskunnassa. Se, että miten se näkyy, niin mä väittäisin, että se ei oikeastaan näy millään lailla tällä hetkellä. Ei sitten millään lailla. Ainoa tämmöisen epäjärjestyksen lisääntyminen näkyy jossain kannanotoissa, mitä tehdään ympäristön puolesta, esimerkiksi elokapinan toiminnassa. Mutta ei suomalainen nouse palkkojen takia tai kallistuneiden hintojen takia parrikaadeille. Jossain Ranskassa se tapahtuu aika helposti ja, ja Saksassakin pienemmästäkin syystä. Mä en väitä, olisiko siihen mitään perusteita vai, vai uskotaanko edelleen vielä sopimusyhteiskuntaa, jossa näitä asioita voitaisiin ratkaista indikaatiot siihen suuntaan, että tietynlaisesta sopimusyhteiskunnasta halutaan luopua, on tämän, esimerkiksi tämän ää, nykyhallituksen läpiajama vientivetoinen palkkamalli, mikä ei salli valtakunnan sovittajille, sovittajalle esittää isompia palkankorotuksia kuin mitkä ovat vientiteollisuuden palkka, palkankorotukset. Esimerkkinä vaan tämä siitä. On hyvin vaikeaa sanoa, että kuinka kauas suomalaisessa yhteiskunnassa sallitaan tietynlaisen epäjärjestyksen lisääntymän ennen kuin tapahtuu jotain ratkaisevaa. Muutakin kuin jotain muutoksia puolueiden kannatuksissa. Tähän lopuksi mä haen ennustuksen kaukaa meren takaa. Nimittäin mä uskon, että Suomenkin epäjärjestyksen lisääntymiseen tai sitten sen vähenemiseen vaikuttaa Yhdysvaltain presidentinvaalien tulos. Se vaikuttaa siihen siksi, että Yhdysvallat on tällä hetkellä Suomen tärkein kauppakumppani, poliittinen liittolainen ja myös sotilaallinen liittolainen. Ei tarvita esimerkiksi maailman kauppapolitiikassa suuriakaan muutoksia Yhdysvaltain toimesta, kun se vaikuttaa täällä reuna-alueella esimerkiksi Suomeen. Ja joko hyvällä tavalla tai huonommalla tavalla. Mutta esimerkiksi ympäristösuojelun suhteen Trumpin valinta, sehän olisi katastrofi. Koska meillä aika nöyrästi tänä päivänä seurataan ja noudatetaan sitä linjaa, mikä siellä meren takana sanellaan. Ei tosin niin kärkevästi, mutta kuitenkin. Näillä sanoilla mennään eteenpäin. Valkosipulit on maassa ja kaikki hyvin. Kiitos kun katseli.